Tervetuloa kuuntelemaan Omalla äänellä podcast-sarjaa, joka on tehty nuorten ystävien klubitalojen yhteisöissä. Nuorten ystävät ovat vuonna 1907 perustettu järjestö, jolla on 4 matalan kynnyksen klubitaloa. Klubitalo Pönkkä Oulussa, Klubitalo Tönäri Kajaanissa, Klubitalo Roihula Rovaniemellä ja uusimpana virtuaaliklubitalo Virkku, joka toimii Pohjois-Suomessa. Omalla äänellä podcastin 5. tuotantokaudella päästään kuulemaan jäsenten omakohtaisia kokemuksia ja näkemyksiä eri aiheisiin. Kuulemme muun muassa ajatuksia yksinäisyydestä, liikunnan merkityksestä sekä jäsentemme harrastuksista. Tervetuloa kuuntelemaan Omalla äänellä podcastin 5. kautta. Ja tänään meillä on puhumassa virtuaaliklubitalon Virkun väki. Eli täällä on jäseniä on Siri ja Hannu ja sitten minä olen Sanni ja mä oon digiohjaajana Virkussa. Tänään me keskustellaan yksinäisyydestä ja miten virtuaalinen yhteisö on siihen vaikuttanut. Ja sitten Hannu voi aloittaa. No niin, minä olen Hannu ja tässä jäsenenä tässä Virkussa ja olen ollut vuoden verran. Ja tässä nyt on yksinäisyydestä puheen, niin mulle ainakin yksinäisyys on sitä, että täällä ei ihmiset ole enää tekemisissä niin paljon. Vanhat kaverit ei pidä yhteyttä, ne ei soita enää eikä tekstaile niin paljon enää. Pitää koittaa hakea uusia ihmisiä ja, ja paljon viettää aikaa yksin ja pitäisi olla lisää niitä ihmisiä ja kavereita löytää. Ja sitä tarvitsee apua väliin tarvitsee ja on semmoinen seurallinen, että mä en sillä lailla viihdy yksin niin paljon, että kun mä lähden johonkin retkellekin tai noin, niin kyllä mä haluan, että joku on kaverina. Ja se on ihan jokapäiväistä elämää tämä yksinäisyys, että sitten jopa sillä lailla kärsii ihan, mutta tietenkin siihen osaa sitten asennoituakin vähän, että minä koitan kommunikoida vähän ja löytää uusia ihmisiä, jos mä löydän, mutta eihän mä tiedä aina löydänkö mä, että on erilaisia vaihtoehtoja. Mä en tiedä kaikkia, mistä voisi löytää ja semmoista on. Ja sitten mitä tässä Virkussa on tämä virtuaaliyhteisö, niin täällä on ollut kumminkin mukava, kun täällä on jäseniä, täällä on erilaisia ryhmiä, voi vaihtaa ajatuksia ja kuulee, täällä saa vertaistukia ja tämmöistä ja kuulee erilaisia tarinoita, niin se sitten laajentaa sitä omaa elämänkatsomusta ja maailmankuvaa. Ja on sitten jolloinkin näitä live-tapaamisiakin ollut, että näkee aina silloin tällöin. Ja niin. Minä olen kokenut tämän ihan hyvän ja täällä voi olla sen verran, kun haluaa, miten milloinkin on, että käy. Että se on semmoinen oma vapaus olla, että olla sen verran, kun tykkää. Niin mä oon kokenut siinä mielessä sen yksinäisyyteen ihan hyvän. Joo, kiitos Hannu. Jos Siri haluaisi jatkaa, niin voidaan sitten keskustella yhdessä tästä enemmänkin, että haluat oman kokemuksen kertoa. Joo, eli Siri ja kanssa Klubitalo Virkun jäsen, ollut 3 kuukautta. Ja se ehkä mitä mä itse koen yksinäisyyden on, että hyvin paljon tulee erilaisia tunteita, kun on yksin. Ja vaikka on ihmisten kanssa sitä yksinäisyyttä voi silti kokea hirveän paljon. Ja niin kuin Hannu hyvinkin sanoi, että on ne ihmiset hävinnyt elämästä ja joskus on joutunut katkoon niitä suhteita ihan oman hyvänsä itsensä vuoksi. Ja että just se, että ei tule yksin lähettyä kauheasti minnekään, toivoa, että on ihmisiä lähellä tai muuta sellaista, että se on, että mitä se yksinäisyys on itselle, niin se on, että ei tule hirveästi tehtyä mitään ja tarvii sitä seuraa siihen, että voi tehdä, jaksaa tehdä, mutta sitten toisaalta joskus se tekee hyvää olla yksinkin, mutta että kyllä sitä aina kaipaa sosiaalista niin kuin, tukea ja kavereita ja yhteisöjä ja tällaista, että niin kuin, sitäkin on niin monenlaista yksinäisyyttä, että miten me se koetaan, niin mulla se tulee just esimerkiksi, kun meillä päättyy päivä Virkussa, on perjantai-päivä ja kaikki lähtee ja sitten ei ole mitään ja sitten viikonloput on pitkiä. Että se kontakti kun häviää, niin sitten tulee se, että nyt mä oon taas yksin ja mitähän mä teen. Mutta paljon on Virkku antanut, että en tiedä. Ei tähän kauheasti pysty lisäämään.
Mm. Se on mahtavaa jotenkin ajatella, että miten tällä etäyhteyksilläkin voi olla yhdessä ja miten voidaan tuntea sitä yhteenkuuluvuutta. Aloitteko tästä, tuleeko ajatuksia tähän aiheeseen? En mä itse ole kokenut, että se hirveästi niin kuin on niin eri, että onko se fyysisesti klubitalolla vai onko se etänä. Koska mun mielestä ne yhteydet, mitä tehdään joka tapauksessa, on yhtä tärkeitä ja rikkaita siinä mielessä, että niin kuin itselle ei sovi se, että reissaa 40-45 kilometriä päivässä klubitalolle, että se kynnys on hirveän korkea siinä ja se, että miten se tulisi toimeen. Ehkä siinäkin vähän kokee sitä ulkopuolisuutta ja silleen yksinäisyyttä, että ei uskaltaisi lähteä niihin juttuihin mukaan, mutta niin kuin sitten tälleen etänä ollessa se on paljon helpompi olla yhteyksissä ja välillä kumminkin päästään niin kuin näkemään just Zoomia ja Teamsia ja muiden kautta muitakin ihmisiä ja niin kuin yhtä tärkeää niin kuin kontaktia tämä on kuin se itse fyysinen. Joo, se on totta, että kun meillä on nyt nämä pitkät välimatkat ja virkualuehan on tämä Pohjois-Suomi, niin me tavoitetaan ihmiset tällä etäyhteyksien avulla, niin tämä on kyllä todella arvokasta. Ei tarvitse olla matkustelemassa joka päivä. No joo, joo, tuli semmoinen tuossa vielä, kun itse piti tuo esitelmä joitakin asioita. Ensinnäkin tästä tämä virtuaali, se on aina haastetta saa nämä laitteet vähän pelaa ja miten nämä pelaa. Että sanonko nämä pelaa, niin tämä on ihan hyvä. Ja, täällä saa niitä, jotkut se vähän jännittää täällä kysyä jotakin itsekin, kun se on se oma elämäntarina ja semmoinen on kaikkia, on kokenut koulukiusaamista ja tämmöistä, kun sen kanssa sitten on koko elämä. Kyllä se vähän jännittää, että mäkin sitten koitan rohkaista mielettä. Mä koitan sitten sanoa, että en mä siihen saa sitten sanoa siihen, mitä haluaa saa kehua tai haukkua. Se on ihan normaalia, ei sitä kannata pahastua, jos jotakin, että meillähän on täällä säännöt, että me ei ketään henkilökohtaisuuksia mennä, että ne on sitten omia asioita, niin mutta se on niin tästä virtuaaliyhteydestä sitten. Ja mulla tuli vielä semmoisia tästä, tuli tässä, kun piti tuon oman puheenvuoron, niin on sitä tietenkin itsestäkin kiinni, että on kaikkia järjestöjä, mihin sä voit mennä, että se on se kynnys pikkusen mennä. Mullakin, mä koitan olla semmoinen monipuolinen ihminen niin omissa ajatuksissa, että kyllä mä aika kaikista asioista keskustelen ja totta kai nyt jotakin, jos mä en halua keskustella, niin mä sitten niistä keskustelen, että ne on omia asioita. Että on olemassa kaikkia tämmöisiä niin uskontojärjestöjäkin, sieltähän voi löytää. Eihän se tarkoita sitä, että sun tarvitsee liittyä siihen, sä voit sieltä ihmisiä löytää ja näin, mutta mullakin on sillä lailla kynnys ollut vielä mennä sinne että sieltäkin voi jotakin löytää. Enkä mä koe, että mua käännytetään mihinkään, jos mä kuulun kirkkoon ja näin, niin mä saan siihen kuulua, eikä mun tarvitse lähteä mihinkään. Ja siellä voi jotakin kahvikupia edessä tai teekupia edessä raatata ja pelata jotakin. Että semmoisia pitäisi hyödyntää, että se on ehkä itsellä vähän se itselläkin pikkusen niin suppi, että pitäisi vähän laajentaa, että mäpä meen tuonne ja käymään nyt. Se ensimmäinen kerta on vaikea, niin kuin meilläkin tässä, jotka jäsenetkin tulee ja noin, niin vähän pitäisi sitten. Mutta se voi olla se oman paikkakunnan ahdistus siinä, sen kotipaikkakunnan pikkusen, että ketä siellä näkee ja noin. Että jos nyt on jotakin, että ei aina voi olla joku ei-toivottu tyyppi ja noinkin, mutta sehän pitäisi pystyä kehittyä itsekin sitten, kun näitäkin asioita jauhaa sitten, kun käy kaikessa terapiassakin ja tuomasessa, niin mulla tulee semmoinen mieli. Ja sitten mäkin vähän sittenkin, kun meitäkin on sisaruksiakin 4, me ei olla oikein tekemisissä, ja sekin tekee yksinäisyyttä, kun me ennen oltiin, mutta meillä on vaan hassusti sillä, kun me ollaan oikein tekemisissä, niin mä haluan senkin tässä mainita. Joo, mä voisin kans tuohon niin koulukiusaamiseen komppaa, että kun itsekin on koulukiusattu aika rankasti ja sehän nyt kantaa kans aika paljon tuohon yksinäisyyteen sitä, niin kuin, miten sä luotat ihmisiin ja miten sä näet ihmiset. Ja, et niin kuin, aina on se tunne, että sä oot hylkiö tai sit sä oot outo tai jotain ja sit sä et tunne kuuluvas minnekään. Niin sit se on, että sitä eristäytyy paljon helpommin sit niin kuin omiin oloihinsa ja silleen vaikka haluaa olla sosiaalinen, mutta miten sä voit olla sosiaalinen niiden kokemusten jälkeen, että jos sua on lytätty ja poljettu maahan, niin sehän kantaa kanssa itsellä ainakin paljon taakkaa se koulukiusaaminen. Mutta niin kuin, sitten huomaa, että miten sieltä voi lähteä nousemaan pikkuhiljaa niin kuin niiden kontaktien kanssa sit niin kuin ylöspäin ja mitä sosiaalisia siteitä tehdään.
tämmöinen nosto vielä. No ihania nostoja kummallakin. Joo, se on tosi, että klubitalolla on se idea, että tule sellaisena kuin olet ja kaikki voi kertoa niistä omista kokemuksista sen verran kuin haluaa. Että voi kertoa työntekijöille tai sitten jos haluaa siinä yhteisesti jakaa, niin saa kertoa. Joo. Minäkin jatkan vielä tuosta, että kun sillä lailla oli tuommoinen kouluaika, että se oma arvon tunne, mua ei nyt sen haittaa, että mitä nimiteltiin ja räkyteltiin kaikki, että se sitten tulee tänä päivänäkin, että sitä on saanut oikein mielestä, se siihen omahan tuntoon vähän vaikuttaa siihen, että mikä justiin niin tässä voi ymmärtää, että se vähän asioita ei saa mielestä pois, niin se sitten siihen itsetuntoon ja kaikkeen siihen elämään, että miten sä voisit avoimemmin olla, esiintyä eri paikoissa, olla julkisuudessakin ja noin, mutta ainahan näitä voi reenata näitä asioita, niin sekin voi sitten tehdä yksinäisyyttäkin pikkusen, ettei aina ole ne ihmiskontaktit semmoisia, että Kyllä, ja niin kuin just tämä pienen paikkakunnan ongelma on se, että kun kaikki tuntee sut, kaikki tietää sut. Ja sitten se, että uskallanko mä lähteä liikkumaan minnekään. Ja jos mä menen yksin, niin onko se huono ja onko se paha vai uskallanko mä lähteä. Niin kuin, sekin on, niin kuin, mitä voi lähteä kehittämään kanssa, on se, että hypätään vähän omien rajojen yli, vaikka se tuntuu tosi pahalta. Sitten kanssa se mentaliteetti, että mitä pahaa voi tapahtua, no ei välttämättä niin kuin mitään. Et niin kuin, hyvin paljon me kyllä niin kuin varmaan mietitään, että jos mulla olisi X henkilö mukana, tämä menisi paljon helpommin ja mukavammin tämä reissu tai muu, mutta sitten niin kuin pitää lähteä myös vähän itse nostaa itteensä sieltä ja tutkia sitä, mikä tuntuu hyvältä. Ja niin kuin, tässä Virkun kohdalla on nähty se, että niin kuin monelle se on hankala se ensiaskel tulla, puhua ja keskustella, mutta niin kuin se on paljon parempi, että ei jää yksin sit niin pohtii näitä asioita ja voi tosiaan sitten kertoa ja puhua ja silleen, ja ilmapiiri kun on hyvä, niin sitä on paljon vapautuneempi sitten kanssa siinä seurassa. Niin, Virkussa me voidaan niin yhdessä kasvattaa sitä luottamustakin ihmisiä, että jos tuntuu, että on ollut niin yksinäinen, niin sitten kun siellä jutellaan, niin se voi lähteä siitä nousuun. Ja meillä on just ne aamuporinat, mihin me tullaan. Ja tullaan sen keittiöpöydän ääreen sillä meidän virtuaalisessa klubitalossa. Ja siinä saa kertoa, että miten oma aamu on vaikka sujunut. Niin senkin jakaminen on tosi tärkeää monelle. Niin tämmöisiä pieniä asioita, jotka on oikeasti sitten suuria. Joo, että niin kuin tähän väliin huikkaan, että, niin kuin, että just se, että kysytään, että miten menee, mitä kuuluu, pienet asiat, koska oikeasti yksinäinen ihminen ei välttämättä oleta, niin kuin, niin kuin, että sulta kysytään mitään tai ketään kiinnostaa, mitä sulle. Että sekin on, että sillä tavalla nostatetaan vähän totta kai itseluottamusta, itsetuntoa ja kyllähän se niin kuin ei vaadi montaa sanaa, että saadaan piristettyä jonkun päivää ja saadaan itsellekin hyvä fiilis siitä. Ja, että ei vaadi suuria tekoja. joo, ja mäkin sillä lailla vielä tästä, kun sitä, mitä ihmisiäkin kun koittaa hakea, että jos se tahtoo johonkin, että lähdekö käymään jossakin kahvilla tai muulla, no ihminen voi lähteä tai ei, mutta ei saa niin pahastua sitten, jos ei lähdekään, että pitää olla rohkeutta kysyä tai lähdekö käymään jossakin retkellä tai noin, mutta pitää ottaa se riski sillä, että pitää koittaa sitä kontaktiakin ottaa ja näin, ja jos nyt joku sanoo siihen vaikka vihaisestikin, niin ei saisi kovin pahastua. Että se semmoista se, ja kun mehän, tietenkin se on aina ihmisillä, jos joku kysyykin jotakin, niin se on se epäily, että kun tuo kysyy, se saattaa säikähtää outokin, mutta se jotenkin kuuluu tähän, niin sitä voi aina jotakin löytää jonkun ihmisen, ja sitä voi saada apuakin ja noin, mutta pitää osata sillä lailla pelata, ja mäkin sillä lailla monesti, kun on niin joitakin niitä kavereita, jotka on, niin
ei passaa heti, jos sitä sanotaan pahasti ja huuetaankin, niin se pystyy se suhe ihmiseen jotenkin, kun saa anna periksikin tietyissä tilanteissa. Mutta voihan se, että se itselläkin tulee joskus rajaa vastaan, ja pitää tuntia ihminen sillä lailla, mutta se on sitten meidän jokaisen omassa päässä ja luonteessa, että kuinka meillä on sitä pidättyväisyyttä ja noin, mutta mä näen, että semmoinen ihminen pääsee aina pitkälle, joka niin pystyy periksikin antaa ja noin, niin jos se sillä hetkellä tuntuu pahalta, se voi tuntua jo hyvältä seuraavana päivänä tai vaikka hetken kuluttua, mutta aina meidän pitää omia etuuksiakin ajaa ja pitää niistä kiinni vähän. Ja kun minä näen semmoisia ihmisiä, jotka menettää malttinsa kokonaan tietyissä asioissa, niin se pitää vaan kahtua semmoinenkin tilanne, mutta sitten minä näen, että se on vahvempi, kun meillä on malttia tietyissä asioissa. Ja se puolensa pitoo niin yhteisessäkin sitten, että aina tässäkin otetaan kaikki huomioon täällä talossa, että joskus näkee jonkun yhteys, että joku koittaa rosmota kaikki itsellä ja määrätä ja noin, niin sielläkin pitää koittaa sitä järjestystä jotenkin saada aikaa ja noin. Ja pitää olla rohkeutta kertua ja noin ja mennä, oli se sitten joku koulu tai yhteisö tai muu, niin pitää osata pelata jotenkin näissä asioissa. Kyllä tuolla Virkussakin huolehditaan, että kaikki pääsisi puhumaan, jotka haluaa kertoa asioita ja sitten niitä sosiaalisia taitoja harjoitellaan myös. Ehkä voisi sen ehkä sanoa myös, että vaikka olisit jossain ryhmässä ihan fyysisesti, ja siis siltikään sä voit kokea sitä yksinäisyyttä. Että sekin on, kuinka paljon ihmiset tekee niitä siteitä. Et niin kuin, sitten se on, että pitää vähän löytää sitä omanlaista seuraa, jotka hyväksyy sut sellaisena kuin oot, ja siellä on hyvää keskustelua ja sellaista. Niin. Kuten just nämä klubitalot on kyllä niin hyvä paikka, missä voi tosiaan tehdä niitä syviä yhteyksiä ja tosiaan, että tulee kuulluksi ja kuunnellaan ja autetaan, jelpataan. Ja se on kantava voima näissä, se yhteisöllisyys just.